Suomalaiset voivat iloita myös Daniel Ståhlin mitalista. Ståhlillahan on sukua täällä Suomessa, hän osaa hyvin suomea. Ja kaiken lisäksi Daniel Ståhlilla on myös suomalainen sponsori, joka on mahdollistanut sen, että hän pystyy vaihtamaan valmentajaa, muutti tuonne Malmöön seudulle ja on pystynyt harjoittelemaan täysipainoisesti näihin kisoihin. Ja kyllä se Danielin viimeinen heitto, jolla hän ratkaisi tuon maailmanmestaruuden, oli kerrassaan mahtava. Me tapasimme Danielin heti tuon kultaheiton jälkeisenä päivänä. Daniel Ståhl, onneksi olkoon. Se oli ehkä yksi kaikkien aikojen parhaista ja jännittävimmistä kiekkokilpailuista. Joo, kyllä se oli aivan mahtavaa. Oli helkkari hieno ilta ja se on niin kuin mä sanoisin myös niin kuin Ruotsin media myös, että tää on niin kuin en mä tiedä kuin sanotaan suomeksi, mutta niin kuin sports psychology. Mä ajattelin, että mä en kyllä anna yhtään periksi katsoa, että mä ajattelin, että nyt mulla on sisu. Ja mä annan vaan 1000% niinku fokus, että mä vastaan heti. Mun kroppu oli aivan väsynyt, mutta mä ajattelin, että pää oli mukana. Mä ajattelin, että nyt mä en jaksa olla kakkonen tai kolmonen tai nolonen. Että. Ei, kun tää oli aivan fantastinen ilta. Se oli niinku täysporukka. Unkarilaiset teki niin ihan sama kuin suomalaiset ja puolalaiset ja saksalaiset niin kuin tästä niin kuin kannustaa niin kuin yleisurheilua. Se oli aivan siis ihana, että ei korona ole siellä enää. Joo, se oli todella upeeta. Siinä vaiheessa, kun Tseh meni sun ohi, heitti sen ensimmäisen 70 siinä kilpailussa, niin miten sä onnistuit vielä kaivamaan sieltä itsellesi niin pitkän kaaren? Ei jäänyt kuin muutaman 10 senttiä sun ennätyksestä. Niin kuin mä sanoisin, että mä ajattelin, että nyt mä vaan meneen kato. Mä vaan niinku heitän ihan täysin niinku suuret liiket, kovat jalat ja yläkroppa ja kaikki kato. Että se oli, ei mut se oli, tää oli niin historiallinen kato ilta. Kumpi tuntui paremmalta, se ensimmäinen maailmanmestaruus Dohassa vai tämä? Anteeksi. Kumpi tuntui paremmalta, ensimmäinen maailmanmestaruus, kun voitit vai tämä? Varsinkin, jos se tulos oli niinku huonompi siellä Dohassa, kyllä mä tykkään, että Doha oli mun ensimmäinen. Niinku, se on kyllä hieno. Mutta tämä 71-46 eilen oli aivan. Se on kyllä vaikea sanoa, mutta mun mielestä eilen illalla oli perkele hyvä. Niin sulla oli aika muistan, kun tavattiin Kuortaneella marraskuussa, niin silloin oli Vestain oli vielä valmentajana. Sen jälkeen tuli paljon muutoksia. Uskoitko kuitenkin koko ajan siihen, että sä taistelet mestaruudesta täällä? No mun tavoite oli niinku saada uusi valmentaja Staffan Jönsson ja niinku uusi kaupunki. Ja mä ajattelin, että nyt mulla on ainakin 5 vuotta vielä kropaskata. Että täällä on niinku parhaasta niinku tulla paljon parempia ja näin. Ja meillä on ollut niin tosi hauska niin kaikki reenit, varsinkin jos on ollut tosi paljon fokus ja näin. Mutta me ollaan niin uskottu, että nyt niin tulta munille nyt kisoihin kato. Että tämä oli kiva. Oli todella hieno ja Suomessa myös osataan iloita siitä. Oletko ollut yhteydessä jo Turkuun mummiin? Mä en ole puhunut mummin kanssa enää. En mä puhunut hänen kanssa vielä. Mä soitan hänen tänään, kun se on ollut niin pitkä päivä eilen. Kun kilpailun jälkeen kiersit stadionia Ruotsin lipun kanssa, niin millaisia ajatuksia oli päässä? Aivan fantastis, niin kuin magical. Tosi, niin kuin, aivan loistava. Tosi ihana. Oliko katsomossa tuttuja? Juu, sillä oli paljon. Mun painonnostovalmentaja, niin kuin tekniikkavalmentaja Jussi Tukiäinen ja mun voimanosto treenikaveri Jari Paino oli siellä ja painonnosto treenikaveri Jesper Lehtinen ja Åke Ryys, mun joukkue niinku heittovalmentaja joukkueessa. Ja monta vielä kaverit oli siellä katsomassa. Miten sä näet tästä eteenpäin? Ensi kesänä on EM-kisat ja olympialaiset, niin aika hurjia tavoitteita sinnekin. Se on kyllä hyvä kysymys, mutta mä oon just nyt heittänyt niin pitkä kato, että mä oon ihan tyhjä päässä, että mä en oo yhtään niin kuin uudet ajatukset, että mä haluan vaan nyt nauttia tämän viikon ja sitten
mä planeeran sitten uudet. Katsotaan, miten menee sitten eteenpäin. Mitäs tähän kuuluu? Minkälaisia juhlia täällä Budapestissa on? Aivan rauhallisesti. Mä menen vaan heti maate. Mä menen suihku ensin, sitten mä menen heti maate. Joo. Ruotsi-ottelu on vielä syksyllä Tukholman stadionilla. Ootko mukana siellä? Olen, mutta mä lähden ensin Viroon, kato Tallinnan 30 elokuun. Ja sitten mulla on stadionilla Ruotsi-ottelu ja sitten Belinsona 4. syyskuun. Ja sitten mä menen Timanttiliigan finaali sitten Eugenessa. Sulla on suomalainen yritys sponsorina, suomalaisomisteinen Capital Box. Kuinka tärkeää se on sulle, että sulla on tällaisia yhteistyökumppaneita? Capital Box yhteistyökumppani on aivan loistava. Siis ne kasvaa ja ne on aivan niin professional kato. Helkkari hienot ihmiset, kun on siellä töissä kato, ja ne haluaa niin auttaa mua. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että ne haluaa niin sponsorata mua. Ja näin kato. Tää on siis ilman Capital Box mä en tiedä, jos mä olisin ollut hyvä elämä.